digitaalinen maailma mahdollistaa sen. Vanha maailma ei mahdollistanut sitä. Tulee haastajia, tulee kilpailua. Se parantaakin näiden tämmöisen mainstream-median laatua, kun joudutaan kilpailemaan uusien yrittäjien kanssa. Useamman vuoden odotin, että joku, se kuuluisa joku, tekisi jotain sellaista. Mutta kun kukaan ei tehnyt sitä, niin sitten mä ajattelin, että kun löytyi siihen sopiva yhtiö ja yhteistyökumppani Jukka Rahkonen, niin päätettiin, että meidän se on kai tehtävä, kun ikään kuin se tilaus oli ihan selvä. Tällaiset kuin Magneettimediat ja MV-lehti oli ikään kuin osoittanut sen, että on ihan kauhea kysyntä. Tiedonvälitys, ollakseen uskottava, tarvii kriittisiä vaihtoehtoja. Tarvii kriittisen yleisön ja tarvitsee myös kriitikkonsa. Eihän, jos mä nyt ajattelen Suomea, niin eihän Suomessa käydä todellista mediakeskustelua. Ei sitä käy Yleisradio, ei sitä käy Maikkari, ei sitä käy lehdet keskenään. Niin se kritiikki tulee tämän mainstreamin ulkopuolelta. Ja se on tärkeä osa suomalaista mediatukua. Meillä vaihtoehtoiset mediat potkii kansaa ahteriin aina vaan raflaavimmilla otsikoilla. Minkälaisen vaihtoehdon nämä sun mielestä meille tarjoaa ja onko niiden uutisointi uskottavaa? Mä tiedän, ainahan maailmassa on roskaa ollut. Sitä on aina ollut ja se on aina ne kaikki roskaa? No mun näkemyksen mukaan, kun niihin ei voi luottaa, sillä saattaa olla ihan oikeita uutisia, oikeita sisältöjä, mutta kun siihen ei voi luottaa, he ei ole mukana esimerkiksi julkisen neuvoston toiminnassa, he ei ole allekirjoittanut hyväksynyt journalismin eettisiä ohjeita. Onko sulla tietoa siitä, miten paljon nämä JSN:n ulkopuolelle jääneet toimijat kunnioittaa JSN:n luomia pelisääntöjä? No nehän on ulkopuolella siksi, ettei ne halua kunnioittaa niitä. Ne ei halua toimia niiden mukaan, ne ei halua sitä kontrollia, joka tulee itsesääntelyn kautta. Mikä on oikea median suhde julkisen sanan neuvostoon? Oikeastaan tässä on kaksi asiaa. On journalistin ohjeet ja me ollaan sitouduttu niin, siis se eettinen koodi, tietyt periaatteet, miten toimitaan. Sieltä ei löydy yhtään pykälää, mihin oikea media ei voi sitoutua. Mutta sitten, että liittyisi julkisen sanan neuvoston jäseneksi, niin katsottiin, että ei siinä ole mitään järkeä, koska me ei koettu sitä puolueettomaksi toimijaksi. Uskotko sä, että ihan normaali kuluttajalla riittää Boltsia erottamaan fakta uutisankasta tai valeuutisesta? Ei varmaankaan aina. Kyllä sä noin isossa kuvassa pystyt erottamaan, mutta yksittäisissä aiheissa ei välttämättä erota. Miten kansalainen voi sen erottaa? Lukemalla ja tutustumalla moniin tietokanaviin. Kun on tämmöinen niin oikeistolaisesta maailmankatsomuksesta uutisvirtaa tarkistava ja kommentoiva ja raportoiva media, niin se sitten toimii niin kuin kontrollina tälle vasemmistolaiselle valtamedialle. Ja sitten taas toisinpäin, mahdollisimman monesta näkökulmasta, kun päivittäistä uutisvirtaa pitäisi katsoa ja myös niin kuin olla vähän närhäkkäänä sitten sinne kilpailevaan mediaan. Oli se valtamedia tai vastamedia tai vaihtoehtomedia, mitä tahansa. Valeuutisiin mä törmään aika usein. Ja pahimmillaan sillä tavalla, että uutisissa saattaa olla jotain totta. Siinä on niin kuin hippunen totta siinä sisällä. Tuunattu uutinen. Mutta sen ympärille on sitten keritty semmoinen kuvio, että siinä ei ole mitään järkeä. Ja näistä valeuutisistahan meillä on valtavasti esimerkkejä. Mietitään nyt vaikka USA:n presidentinvaaleja. Lähtikö 46 000 uutista miljoonille amerikkalaisille tietyistä lähteistä? Nehän ei ollut valeuutisia kokonaisuudessa, niin se oli joku totuus. Mutta sitten kun tarkemmin katsoi, niin ei se pitänyt mikään paikkaansa. Tuletko tapauksia, jossa valtamedia, Yle tai Hesari olisi ihan tietoisesti poikennut faktoista? Ei ne mun mielestä faktoista poikkea. Ei ne ryhdy valehtelemaan. Sittenhän on kysymys siitä, mitä faktoja valitaan.
ja siitä syntyy sitten yhdenlainen kuva. Kerro mulle vielä joku esimerkki, miten valtamediat vääristelee uutisia? No tässä oli juuri Laura Huhtasaari pressiklubissa ja siinä oli sitten valtamedian toimittajia myös. Ja tällä kertaa poikkeuksellisesti valtamedian toimittaja Tommi Parkkonen itse oli sitä mieltä, että hänen kollegaansa muun muassa Hesarissa oli vääristellyt Laura Huhtasaaren puhetta. Nimittäin siitä, mikä koski sitä, että kun kaikki puolueet tai kaikki eduskuntaryhmät allekirjoittivat tämän vihapuheen vastaisen julkilausumaan, vai millä nimellä se nyt kulkikaan, niin sitten eduskunnassa Laura Huhtasaari halusi painottaa ja korostaa sieltä sitä, että perussuomalaisilla on tärkeää nimenomaan tämä terroristisen vihapuheen tuomitseminen. Ja siitä sitten oli valtamedia tehnyt sen tulkinnan, että niin kuin heti tämän, hyvä kun musta on ehtinyt kuivua, niin Huhtasaari ikään kuin irtisanoutuu tästä, mitä on yhdessä sovittu. Ikään kuin hän ei tuomitsisi kaikkea vihapuhetta, kun nostaa sieltä yhden hyvin keskeisen vihapuheen alueen esiin. Sä oot kritisoinut valtamedioiden toimittajakuntaa vihervasemmistolaisuudesta. Voitko vähän tarkentaa, mitä sä sillä tarkoitat? Se maailmankuva, mikä näistä medioista välittyy, niin se tuntuu olevan hyvin kallellaan vasemmalle. Ja sitten nyt on aika tuore tutkimus, se oli pari vuotta sitten, niin Tampereen yliopistolla tehtiin tutkimus eri alojen opiskelijoiden puoluekannatuksesta. Eli siinä oli journalistiikan pääneopiskelijoista, niin 75% kannatti vihreitä tai vasemmistoliittoa, ja sitten oli vielä 10% SDP:tä. Siinä jää sitten niinku porvarillinen maailmankatsomus aika pieneksi. Totta kai vihreät ajatukset on, kun mietitään, missä toimittajat tulee. Ne tulee yliopistosta, ne tulee kaupungeista. Ja mietitään tällä hetkellä vihreän liikkeen niin kasvua. Se kasvaa nimenomaan yliopistomaailmassa, joo, ja kaupungeissa. No olisi aika ihme, jos toimittajissa ei olisi pikkusen ylikorostetun paljon ihmisiä, joilla on jonkinlainen vihreä aatemaailma. Se punavihreys, mä en ihan oikein tiedä, ehkä sen jotain sellaista on, mutta se voi olla myös yhteiskunnallinen oikeudenmukaisuus ja tämmöisiä kysymyksiä. Selvästi tämä meidän niin pakolais- ja maahanmuuttokysymys, se jakaa suomalaisia. Ja kyllä toimittajilla on varmaan maahanmuuttoon, pakolaiskysymykseen huomattavasti liberaalimpi näkemys kuin yleensä kansalla. Toimittajat on ympäristötietoisia. Toimittajat on varmastikin, suurin osa on huolissaan ilmastonmuutoksesta ja tämmöisistä asioista, mutta onko ne poliittisia ne kannat? Ei ne ainakaan, ne on poliittisia, mutta ei ne ole puoluepoliittisia. Että en mä usko siis mihinkään punavihreään kuplaan, mitä joissakin vaihtoehtomedioissa rummutetaan. Eli sä kiistät tämän punavihreän kuplan? Mun mielestä sitä ei ole. Miten mediatoimitus takaa kuluttajalle sen, ettei toimittaja aja omaa asiaa esimerkiksi karsimalla tai muuttamalla faktoja? Tämä on erittäin tärkeä kysymys. Pitää olla niin vahva toimituksellinen kulttuuri, että se toimitus sisällään kontrolloi sen, että ihmiset ei aja sellaista piiloagendaa. Tämä piiloagenda on vaarallisinta, mitä journalismille voi tapahtua. Se joku arvokonservatiivinen sanoma tai aikakausilehti Suomessa? Tämä on kyllä hyvä kysymys. Ehkä mä en nyt enää lue niin paljon, jos pitäisi tämän päivän maailmasta sanoa, niin että
onko arvokonservatiivinen. On varmasti siellä on tuolla kirkollisella puolella tai semmoisella herätysliikkeiden puolella on lehtiä, jotka täyttää arvokonservatiivisuuden mittarin. Ne on marginaalissa. Ei nämä, mun mielestä nämä Suomen niin sanottu valtamedia, niin ei se ole arvokonservatiivista. Moni kansalainen ihmettelee Ylen veron luonnetta. Maksumieheksi joutuu riippumatta siitä, käyttääkö Ylen palveluita vai ei. Tarvitaanko me tällaista pakkoveroa demokratiassa vai voisiko sille olla joku kelpo vaihtoehto? No kyllä, minusta se vanha järjestelmä, jossa maksettiin lupamaksu, niin se antoi mahdollisuuden jättäytyä myös ulkopuolelle. Niin sehän oli kyllä niin kuin mielestäni parempi kuin tämä veroratkaisu. Tämä veroratkaisuhan on tietenkin Ylelle parempi. Mutta jo kaikille olisi hyvä olla vähän riippuvaisia asiakkaistaan. Ja tämä lupamaksujärjestelmä teki Ylestä asiakasriippuvaisen. Tämä nykyinen veroratkaisu on semmoinen, että se on automaatti. Ja kyllähän tämä vero tuo tämmöisen asiakkuusvaatimuksen ihan eri tasolla. Ennen oli selkeämpää. Sä otit TV-luvan ja ilmoittaudut asiakkaaksi. Niin se on aikamoinen lupaus silloin jo asiakkuuden synnystä. Nyt se vero maksetaan. Se otetaan sieltä ikään kuin pakolla ja meidän pitää sen takia vastata tähän asiakkuusvaatimukseen ihan eri tavalla. Minkälaisena sä näet tämän hetken Ylen asiaohjelmien tilanteen laadulta, sisällöltä? Niin kyllä se aikaisemmin on ollut vähän sitä, sama kuin Sanomilla, että kun on tosi iso talo, niin vähän niin kuin väistämättä siellä jotain asiallistakin tehdään. Mutta kansanedustajathan ennen vanhaan aina sanoivat, että Hesarista luetaan, miten asiat on, ja sitten iltapäivälehdistä luetaan, että mistä kansa puhuu. Niin nyt se on mun mielestä mennyt vähän enemmän siihen, että mäkin luen Hesarin, mä nyt joka päivä enää, on se sen verran raskasta, mutta useimmiten, ja sitten katon Ylen ajankohtaisohjelmia ja uutisia, mutta en siksi, että mä saisin tietää, miten asiat on, vaan siksi, että mä saisin tietää, mistä kansa puhuu tai mitä kansalle valehdellaan. Miten Yle-veroa maksava kansalainen voi vakuuttua siitä, että Ylestä ei koskaan, edes yksittäistapauksessa, tule minkään istuvan hallituksen äänitorvea? Jokainen poliitikko saa yrittää vaikuttaa Ylen sisältöihin. Saa yrittää tuoda omia näkemyksiään esiin ja uutisiin, se on heidän tehtävänsä. Mutta kyllä meidän niin kuin ammatillinen etiikka on niin korkealla, että ei se meihin vaikuta. Meidän pitää olla poliitikkoja kohtaan aika ankaria, vieläpä tämän omistuksen takia, vakuuttaa sitä riippumattomuudesta aika vahvoillakin otteilla. Pystytkö ymmärtämään niitä ihmisiä, jotka kyseenalaistaa Ylen riippumattomuuden? Näiden uutisten valossa, mitä on tullut? Mä oon 58-vuotias mies ja niin kuin mä Ylen on tajunnut olevan olemassa, aina sen riippumattomuus on kyseenalaistettu. Aikanaan sanottiin, että siellä toimittajat valittiin puoluekannan perusteella tietyistä kiintiöistä ja kaikkea muuta. Se maailma, minkä mä oon kasvanut 60-70-luvulla, niin se on muuttunut. Siitä ei ole mitään jäljellä enää. Kyllähän se matka on ollut valtava ja ollaan aivan normaali mediatalo tällä hetkellä. Ylen päätoimittaja Atte Jääskeläinen jätti päätoimittajan hommat toukokuussa melkoisen kohun saattelemana. Mitä Jääskeläinen teki väärin? No, tuntematta sitä Ylen prosesseja niin tarkasti, niin mun mielestä kysymys oli siellä johtamisen kriisiytymisestä. Eihän Ylen journalismi missään kriisissä ollut. Oliko tämä Jääskeläisen? Tämä on, siinä on. Kriisi näkyy aina siinä ja ihmiset alkaa lähteä sieltä. Tässä niin kuin Ylen toimituksellinen kulttuuri petti, se johtamistapa kriisiytyi. Pidän tärkeänä sitä, että toimitusta johdetaan keskustelemalla. Jos sitä ruvetaan johtamaan käskemällä, niin se tie on kyllä aika lyhyt. Atte Jääskeläinen oli koko ajan itse asiassa ollut semmoinen niin kuin sordino, joka pysty pikkasen sitä punavihreätä rivitoimittajakuntaa Ylessä pitämään kurissa. Siinä oli niin kuin punavihreä toimittajakunta halusi ampua yrittäjä pääministeriä alas, saada skandaalia aiheesta, jossa ei ollut oikeastaan yhtään mitään.
Onko sun edeltäjä Atte Jääskeläinen onnistunut tehtävässä uutis- ja ajankohtaistoimituksen päällikkönä? Attihan loi ton toimituksen. Sitähän ei ollut aikaisemmin olemassa. Ne oli kanavien alla kaikki uutistoimitukset, että radiolla oli omansa ja TVllä oli omansa. Ja Atte loi, Atin aikana se luotiin toi järjestelmä. Kyllähän siinä mielessä on onnistunut. Ja kyllä mä näen siellä tosi paljon hienoja asioita. Myös se, että on mennyt tästä radio- ja TV-painotteisuudesta tähän verkkopainotteisuuteen. Mutta näetkö sä mitään kritisoitavaa Jääskeläisen toiminnassa? Ehkä se kritiikki, niin Atti joutui aika paljon loppaamaan Ylen rahoitusta silloin 5-6 vuotta sitten. Ja hän otti silloin myös kantaa muuhun mediaan tavalla, joka ei ehkä ollut asiallista. Muun muassa ehdotti tätä nyt myöhemmin voimatonta verokohtelua muulle medialle tilausmaksuille. Ja muutenkin, jos päätoimittaja kovasti loppaa oman firman asioita, niin se ei ehkä ole ihan hyvä juttu. Sitä päätoimittajan työ on kuitenkin se välineen sisältö.